Moro. Multa kyseltiin In the Back -videoa ja tässä olisi tämmönen pikainen setti. Oikeastaan mitä on muuttunut, niin defendereitä on vaan pari kappaletta. Niitä mä en hirveästi tarvi, kun et tarkoitus heittää pitkälle. Yksi trespass, semmosia oikein pitkiä liitetyksiä. 4 felonia, koska täällä on vesiväyliä. Mä heitän aika paljon feloneilla. Et siellä on suorasta pari kulunutta ja ihan uusi 17 holariväylä. Sitten mä otin konviktit tähän backiin, koska ne on vähän alivakaampia kuin felonit, niin saa vähän enemmän mittaa noihin foreihin. Pari verdiktiä, en ole vielä käyttänyt oikeastaan, mutta se on varalla tuollaisiin midariheittoihin. 2 suspektia ja 3 putteria ja sitten Vardenin putterit tossa. Ja shout out to Tina Steinitis and Eric McOakley, Eric Oakley. For lending their Zuka for me, helps my back, my old back. That's it.